Ja se on oikein komiata huomenta kaikille. Käytiin nyt testailemaan uusia kuvauslaitteita, eli tosiaan tuli hommattua tällainen DJI Action Pro 5 kamera ja ekoi pätkii nyt sillä raavitaan. Tuli tämmönen Bora ruosteen korjaukseen. Kaikki ruosteet ei aiota ottaa kiinni. Oli asiakkaan pyyntö. Hinnat lähtee sen verran lapasesta, mutta paikkoja tosiaan mitä käydään tekemään on tää kuskin helman etunurkka. Aika peruspaikka. Tämähän näistä yleensä aina on näistä tän ikäisistä vakkilaisista puhki. Sitten on takakaaret ja takakaaret ja helmojen takanurkat. Nää on joku hitsannut asiakkaalle joskus. En tiedä missä on tehty ja kuinka, mutta noihin tarvis tehdä nyt sitten pohjatyöt ja maalata. Tän kohdalla katsotaan vielä, että tehdäänkö. Se riippuu vähän tosta etunurkasta, millainen operaatio siellä on. Ja toisella puolella on takakaaren takakulma ja sitten tänne on myös hitsattu helman jatkoksi pian lappu jossakin. Niin noihin tehdään pohjatyöt ja maalataan. Ja etusiivessä sama homma pelkäjän puolella. Nämä on vähän hassuja, pahoja, ilkeittähän tällaista, kun joku on tehnyt tämän pellinvaihtotyön. Ja nyt itse sitten kun maalaan tän, niin periaatteessa otan myös silloin asiakkaiden mielestä yleensä vastuun myös siitä, että kuinka pitkäikäinen siitä tulee. Mutta tästäkin niin kuin jo huomataan se, että kun tää on tehty, niin on jätetty huokoseksi toi hitsisauma, jos 100% saumaa. Ja varmaan ei ole suojattu millään tuolta pellin takapuolelta, niin sehän on lähtenyt työntää jo läpi. Niin sanotaanko, että tohon kun mä lähden kittaustyöt vaan tekemään, vaikka laittaisin mitä tinakittiä tänne, niin takapuoleltahan mie noita piiloon saa. Eli noi pitäisi kaikki avata uudestaan kokonaan, tehdä kunnolla tuolta sisältäkin noi ruostekorjaukset, niin pystyisi sit antamaan itekin jonkunlaisen takuun tälle työlle. Nää nyt on semmosia paikkoja, mihin ei ole menty koskemaan, että noin nyt saadaan tehtyä tietenkin hyvin. Mutta sit noin mitkä on korjattu, niin niistähän ei pysty minkäännäköistä lupausta antamaan, mitä siellä sisäpuolella on ja miten se on suojattu ja kauan toi tulee kestämään. Mut semmonen projekti siitä välihommana. Ja sit meillä on tosiaan tää rafterikeikka. Tossa ennen aattoa niin noita maaleja vähän testattiin. Ja viime videolla käytiinkin läpi sitä, että autosta oli ollut vähän huolia, kun viimeksi oli maalattu, että oli maalit lähtenyt kesimään, niin niitä testailtiin nyt, miten nämä meidän maalit tuohon puree, niin nehän hylki sitten todenteolla joka kohdasta, mihin sitä laitettiin, testattiin. Eli tossa tuli nyt vähän isompi operaatio, tai no isompi ja isompi, vetää sulkeva pohjamaali tuohon päälle ja sitten siihen pintaväri. Mutta ei ollut ihan niin läpihuuto homma kun alkuunsa oli ajatus, että ei ole muuta kuin tehdään pohjat ja hiotaan ja lyö maalit päälle normaalin kaavan mukaan. Mut siinä näillä on hyvä käydä sulattelemaan kinkkua sitten. Ja sit tosiaan toi meidän Toyota siariauto, niin siellä oli vähän ruostehommaa ja sit oli katalysaattorissa vähän reikiä, niin tohonkin käydään sit kun tässä kerkee asiakastöiden jälkeen, niin vaihdetaan helmoihin pätkät ja putki korjataan ja tollain, niin saadaan toikin kattastettua. Ollaan nyt ainakin tää päivä tässä töissä, eli maanantai. Ja kyllä tässä huomeen varmaan joutuu vielä tulemaan, mutta sitten taas siirrytään pienelle pyhänvietolle uutta vuotta viettämään. Mut loppuviikosta kuitenkin niin ollaan taas sen sorvin ääressä. Koitetaan kuvailla materiaalia enempää nyt, kun on nämä uudet kuvausvehkeet. Lyö strapponi ottaa ja
annetaan tän kameran jauhaa siinä vaikka sitten materiaaliin, niin leikkaillaan turhat jorinat pois sieltä ja noin päin pois, niin saadaan sitten tuutattua kamaa pihalle. Ei kai siinä, jatketaan näillä tätä päivää. Ja katsotaan miten tosiaan nyt puhuin siitä, että kuvataan enemmän matskua, niin koitetaan vähän, että jos pistäisi kuvauksen päälle, kun tekee vaikka noita pohjatöitä, niin vaikka timelapsen kanssa ottaa materiaalia sun muuta. Mut joo, katsotaan sitä sitten. Otetaan vähän pätkää vielä tähän väliin, kun saatiin purettua Borasta vähän näitä ruostepaikkoja, niin kattokaa näitä sisälokkarin sisuksia. Tää on varmaan se yleisin syy, minkä takia nämä, no ihan mikä melkein vaan merkki, mutta etenkin vakkilaiset, niin ruostuu täältä. Eli nämä kerää nämä etulokarit varmaan tuohon puoleen väliin asti yleisesti ottaen kiinni. Kuraa sontaa ja sammalta ja kaikkea muuta ihanaa, niin toihan pysyy kosteena koko ajan kesällä. Talvella ei ehkä niinkään, kyllä tuonne talvella jäätyy, mutta jos on suolaa seassa, niin eihän se sieltä mihinkään jäädy. Niin näistä aina jos meinaat autoa pitää pitkään vanhaakin autoa, missä esimerkiksi on vielä ruosteessa noin kaarien sisäpuolet, niin suosittelen hyvin vahvasti ottamaan nämä sisälokasuojat auki ja pesemään nuo välit. Jos oikein niin kuin sanotaan, että haluaa herkutella, niin vaikka kerran vuoteen käyttää ton auki ja hoitelee täältä noin ravat pois. Ja sitten tietysti kun on putsan ravat pois ja jos ei siellä ole pintaruosteet eikä mitään, niin vetäsee kotelosuoja-aineen vaikka vielä paksus tonne, niin pysyy paikat hyvänä. Tommonen vinkki tähän väliin. Sitten näitä ruosteita avain jo vähän hioin. Onpas tänään hankala puhua. Hioin noita hitsaussaumoja tasaiseksi ja kittei pois, niin täältähän löytyy ruosterokkoa. Pelkään puolelta otin vähän tätä reunaa auki, niin täällä on joku jo käynyt kittailemassa joskus. On laitettu, toi kohta tehty kokonaan kitistä ja sieltä alta löytyy aika runsahasti ruostetta. Takakaaren pala, niin täältähän on jo periaatteessa metalli sanonut morjes, lähtenyt omille teilleen, maatunut maaksi takaisin, niin tostahan ei pitkäikäistä saa, jos ei mä tohon vaiheta pala. Mutta tällaisissa tilanteissa, kun tehdään tällä halpaa ja vähän siistimäksi auto, niin eipä noille mitään lähdetä edes tekemään, vaihtelee mitään paloja. Kyllä mä ton haapotan ja pyrin tekemään silleen, että se olisi mahdollisimman pitkään hyvä. Täällä sama homma saumoja vähän hioin tasaisemmiksi ja noita pieniä ruosteita pois. Täällä sama on melko huonosti hitsattu ja sitten taas loppupeleissä henkilökohtaisesti mä en ymmärrä, että miksi tuollaista siipeä edes lähteä korjaamaan, jos ei sit ole ollut joku purkkapatentti äkkiä leimalle, koska näihin ei ihan hirveästi tällaisia boria maksa nämä etupellit. Purkaamoilla aika paljon jo, mutta lähtökohtaisesti hyvin usein ne on myös sit mätiäkin, mutta saattaa löytää hyviäkin. Mutta semmonen mätäpaise. Ja tällainen välivideo nyt sit tästä autosta. Ja tuossa asiakkaalle tein vähän videon tynkää, laitoin kanssa, että mitä täältä löytyy ja noin päin pois, niin tietää sitten myös asiakaskin, että mitä täällä on. Mut melko ronskista on päässyt auto ruostumaan. Ei ole ajettu kuin 140 tonnia, mutta onhan sillä ikää. Ja sitten etenkin jos on noita pesuja laiminlyöty, niin eihän tällaiset Suomen keleissä oikein pärjää pesemättä nämä autot millään tavalla. Niin semmonen. Ei kai siinä hittoikaa. Jatketaan tällä ja mielellä lapioimaan tuolta santaa pois, niin päästään tekemään tuonne pohjatöitä ja sitten maalaushommi.
Nyt saatiin tosiaan Pora-projekti päätökseen, saatiin tosiaan maalattua ne mitä asiakas halusikin, eli tosiaan helman etunurkka. Pian pala hitsattiin, tehtiin pohjat, kitattiin ja maalattiin. Sitten oli tosiaan tää helman pätkä. Ja sitten tältä puolelta oli takakaari, takakulma. Sitten oli helman, tai itse asiassa kaaren tää etukulma. Ja sitten oli tää etusiiven nurkka. Maalauksia ei tehty isolta alalta, tosiaan piettiin pienenä maalaukset. Ja kaikki ruosteet ei otettu kiinni, koska ei lähdetty tekemään vanhasta uutta. Ja piettiin budjetti sillain niin kuin jossakin järjen rajoissa. Et tännehän jäi vielä melko massiiviset kukkaset sinne sun tänne. Mut pääpointtina oli saada noin valmiiksi jo pohjatut ja hitsatut paikat piiloon. Piiloon, että olisi vähän nätimän näköinen. Mut ei siitä autosta sen enempää. Näitäkin tehdään tosiaan tällaisia halvempia korihommia. Eli voidaan tehdä näin pieniä maalauksia. Tosin en ikinä tietysti suosittele kellekään asiakkaalle, että lähdettäisiin tekemään. Etenkään jos on vähän kalliimmasta, uudemmasta autosta kyse, niin tekemään mitään pieniä maalauspaikkoja. Jos esimerkiksi maalataan helmasta tai lokarista tuo etukulma, niin silloin maalataan koko tuo siipi, ainakin vähintään lakataan. Ja se sitten tietysti aina nostaa kulua, kun lakataan iso alue, mutta sillä saadaan tehtyä siistimpi. Ja tässä autossa tämä lokari oli kyllä tosin sellainen, että tuohan olisi ollut kaikkein fiksuin vaihtaa suoraan. Että mä en usko, että toi on hirveän pitkäikäinen, kun katsoo miten se oli hitsattu se lappu tuohon kulmaan kiinni. Vaikka siinä nyt laitoin hapot ja kotelosuoja-aineet sisäpuolelle, mutta mä en usko, että se tulee kestää pitkään. Mut se siitä projektista. Uudet vuodet on nyt vietetty ja kohta paluu karuun arkeen. Tuossa on ensi viikoksi aikamoinen savotta. Ensi viikolla olisi ihan väkisten meidän pakko saada tää rafteri. Vähintään pohjat tehtyä. Ja toivo olisi sit saada loppuviikosta myös ensi viikolla maalattua tää auto. Eli hirveästi siinä ei enää ole työn korjuuta, mutta isoin työhän siinä on jäljellä tällä hetkellä, eli pohjatöiden tekeminen, sitten on oven välien maalaamiset, uusien paneeleiden takapuolelta suojaukset ja sitten kun se on maalattu, niin viimeistely. Konepelin vaihto, tosiaan tuli uusi konepelti maalattua ja sitten etusiivessä tuolla on reikä tuolla, se pitää vielä hitsataan, sitten tuohon tulee uudet laput ennen maalausta, niin saadaan ne sitten siitä samoin lämpöisiä maalattua. Mutta otetaan sitten taas jostain projektista vähän pätkää, kun otetaan seuraavaa työn alle. Mä koitan vaikka tästä rafterista kuvata vähän matskuu. Ja sitten toi iso rinteri, niin otetaan se ihan alusta alkaen pätkälle. Niin näette vähän isompaakin tollaista ruoste kautta maalaushommaa. Mut ei siinä, palaamme näihin ja jatketaan. Se on moro!